Ken Burns-efekti liikuttaa stillkuvaa tehden siitä elokuvallisemman. Jos haluat, että kuva pysyy paikoillaan, mene videoleikkeen alkukohtaan, kosketa videoleikettä, vedä stillkuva haluamasi kohtaan ruudulla ja paina OK. Nyt olet määrittänyt alkukohdan. Mene sitten videoleikkeen loppukohtaan, kosketa videoleikettä, vedä stillkuva haluamasi lopetuskohtaan ruudulla ja paina jälleen OK. Nyt määritit lopetuskohdan. Näin kuva pysyy paikoillaan.